No niin, terve. Se on tämmönen JR27-tyyppinen ahkioprojekti. Piirsin tuohon kylkilevyyn ja takalevyyn ja eteen tukilevyt. Sirkkeleidään nämä irti ja aletaan kasaa tästä runko, johon tulee sitten pohja kiinni ja muut. Mut seuraavaksi otetaan nämä sirkkelillä palat irti. Tehdään tämmönen perinteinen suomalainen malli. Näitä myydään ja saa rakennussarjoja kaupastakin, mutta mä piirsin nää sitten ihan vapaalla kädellä omilla mitoilla. Piirsin eilen vanerille kylkipalat, takalevyn, etutukirimat. Tänään mä sirkkelöin ne irti. Sitten mä otin samalla sirkkelillä vielä 10 milliset muovijalakset ja 2 millin pohjalevy. Ruvetaan kasaan näistä ahkia. Käytetään haponkestäviä ruuveja, vedenkestävää polyuretaniliimaa. Olen mitannut tuohon ruuvireijät valmiiksi. Aletaan kasaamaan tätä peräpäästä. Tehdään alkureijät tietenkin pienellä pololla. Ajattelin laittaa tähän liitoksiin liimaa ja sitten ruuvit perään kiristää. No niin, tuosta runko läjässä. Ideana olisi, että naputellaan aika kevyesti nauloilla kiinni tuo pohjalevy. Jonka jälkeen ylimääräiset leikataan pois. Sitten tulee jalakset, jos tulee ruuvireijät. Upotetaan ruuvit tänne ja ruuvit ja tämä kiinnittää tämän pohjalevyn tuohon runkoon tukevammin. Ajattelin vielä laittaa liima, polymerimassan tai epoksiliiman tähän muovi- ja puun väliin, ettei tää ime sitten vettä tätä paljasta puupintaa.
No niin. Saatiin nahkia kasa. Saatiin runko kasattua ja sen jälkeen pohjalevy kiinni ja jalakset tänne. Ja välissä liima. Sitten on havon kestävillä ruuveilla laitettu kiinni. Sitten sisäpuolella on taas polymerimassalla liimasauma täällä, niin se vähän tukee ja vahvistaa. Ja varsinkin tärkeää, että ei pääse vesi tonne väliin, niin se ei imerry tonne vaneriin sitten. Keulaan tein tommosia tukivahvikkeita. Varsinkin tähän, missä tulee naru tai aisaveto, niin siellä on tuplavanerit täällä. Ja tässä kohtaa tehdään elä ja väännyttää keula. Pohjamuovi on taitettu tähän eteen. Se kestää iskuja. Se on hyvä, mutta ei tullut oikein nätin näköinen. Niin keksitäänkö siihen joku nätimpi ratkaisu, mutta kyllä tämä nyt toimii tälleen. Sitten tästä Biltema joustavasta köydestä tehtiin tää kiinnityssysteemi, niin tänne saa sitten ahkiokassin tänne alle tai jonkun muun laukun. Voisi myös ruuvata jonkun polysteri- tai nailonkankaa tähän ympärille. Sinne kiinteä. Mutta en nyt lähtenyt semmoista laittamaan, niin mennään tämmöisellä, että laitetaan sinne kassi sinne alle ja saa näillä sitten kiristettyä sinne. Pysyy kyydissä. Takana nostokahva ja edestäkin saa vähän kiinni, jos pitää nostaa ja liikuttaa. Teitän 12 millin koivuvannerista. Tuli huomattu, että se oli pikkasen liian ohutta. Kun näitä ruuvas näitä kiinni, niin menee pikkasenkin ruuvivinoon, niin se helposti halkaisee tätä vaneria, vaikka siellä onkin alkureikä tehty. Niin se on vähän liian ohutta, vaikea asentaa. Mutta toistaiseksi tuntuu ihan tukevalta ja saatiin tää kasaan. Ja ainakin yksi hyvä puoli on siinä se, että tästä tuli aika kevyt. Tää painaa, mä punnitsin tän, niin kokonaisuudessaan tämä painaa alle 7 kiloa. Se on ihan kohtuullisen kevyt mielestäni ainakin. Niin katsotaan miten kestää, aina näyttää. Pitää lähteä kokeilemaan, se on vielä lunta jossakin, että alkaa etelässä ainakin lumet häviämään. Ehkä sitä jossain vielä on lunta ja järvillä jäätä, niin käydään tekemään testireissu. No niin,
Päästiin testaamaan ahkio. Kevät tulee ja lumet lähtee, mutta oli täällä Pohjois-Pohjanmaalla vielä lunta. Yön yli reissulle ei nyt lähdetty sitten kuitenkaan. Sen verran päästiin testaamaan tämä ja siellä on vähän painoa, vähän kuormaa. Matala painopiste ja nyt ainakin tulee tosi kevyesti ja hyvin perässä. Varmaan tulee sitten vielä, kun tulee enemmän kuormaa, niin toimii varmaan myös silloin. Mutta aika hyvät kantohanget. Liukuu hyvin ja ei uppoa. Puuteri lumessa ei ole vielä päästy tietenkään kokeilemaan ollenkaan, miten se siellä käyttäytyy. Aikaisemmin mulla on ollut käytössä niitä Erapro, semmonen oranssi ahkio, tunnetaan varmaan sen lempinimellä. Ja sitten mulla on ollut käytössä ne Ruotsin armeijan puinen ahkio. Se oli tästä vielä vähän isompi, pidempi ja se on tosi paljon painavampi. Mutta se on muuten kyllä hyvä se Ruotsin armeijan ahkio. Mutta nyt on ainakin tämmönenkin sitten itse tehtynä, niin päästään ainakin ensi talvena sitten kunnolla kokeilemaan vaikka johonkin Lappiin. Sinne olisi suunnitelmat ensi talvena.